TPS-hyökkäjä Tapio Laakso. Sunnuntaina TPS kärsi kauden 4. vierastappion. Mistä nämä hieman vaisut otteet vieraskaukalossa ovat johtuneet? No tosi vaikea sanoa, että kyllä mä koettu miettiä. Jos tiedettäisiin syy, niin oltaisiin varmaan siihen jotain tehty. Että kyllä täytyy vaan tehdä kovi hommi nyt, ja koittaa löytää siihen jotain avaimia. Lauantaina HK Areenalla nähtiin kuitenkin upea taistelua ja mahtavaa kannustusta. Tällainen tunnelma varmaan herättää pelaajankin paremmin otteluun. No joo, kyllä. Tosi hieno pelata, että oli niin paljon ääntä ja kannustusta. Mutta siitä just puhuttiin, että täytyy pystyä myös pelaamaan silloin hyvää lätkää, kun ei ole sitä takaa, että vieraskentille tuolle. Mutta kiitos siitä vielä faneille, että oli hieno pelata silloin lauantaina. TPS:n seuraava ottelu on tulevana lauantaina ja vastaan tulee Porin Ässät, jonka mukana Turkuun tulee lähes 500 Ässät-fania. Miten aiot varmistaa, että Ässä-fanit lähtevät faniristelylle pettyneenä? No, pelataan samalla tavalla kuin silloin lauantaina, että lähdetään siitä. Se oli tosi hyvä näkö, että kaikki pisti roppaa liko sinne ja nautti siitä pelaamisesta. Koitetaan se olla samanlainen, että meillä on nyt tässä pitkä reeniviikko edessä. Tässä on hyvin aikaa laittaa äijät taas kuntoon siihen, että ollaan silloin valmiina. Kausikirjaa varten eräs joukkuekavereistasi kuvasi sinua lausella Naantalin lahja maailmalle. Mitäköhän tällä on tarkoitettu? No kyllä aika paljon tuo koppi täällä katelisi, ketä ei ole päässyt tuon Naantali asustelemaan. Varmaan johtuu siitä. Kiitos.